Hyvää iltaa. Tänään meillä on poikkeuksellisesti ihana vieras. Suomen seksikkain koomikko Mari Perankoski. Tervetuloa mukaan. Hyvää iltaa. Tämä on Tuomas Enbussin Super Talk Show. Vähän tästä amerikkalaistyylistä hehkotusta tähän alkuun. Mari Perankoski on hieno vieras. Mutta täytyy sanoa yksi vähän nolo juttu. Katselin tässä yksiltä telkkaria ja surfaisin sitten sinne TV-vitoselle. Ja mä näin nyt Mari Perankoski täysin alasti siinä Ranuan kummit. Tämä on upeeta. Joo, ei totta kai se on upeeta. Ja mä tiedän, että näyttelijälle keho on työkalu, eikä siinä mitään. Se kuuluu heille siihen työn kuvaan. Mutta silti se on jotenkin vähän silleen hassua nähdä yhtäkkiä, kun tulee jollekin kanavalle. Ja mä äsken menin vahingossa takahuoneeseen, missä Mari Perankoski oli vaihtamassa vaatteita, niin se oli tosi silleen, ei saa katsoa, ei. Se on jännä, koska mä oon kuitenkin nähnyt sen alasti. Mä sain nyt sen mielikuvan silmiini. Joo. Kuinka seksistinen sä aiot olla tänään? En yhtään. Siis seksismi on hemmetin tylsää. Siis se, mikä mua kiinnostaa, ehkä kysyy Marilta. Marihan on, se on oikeasti tosi fiksu ja nopea. Siis se on niin skarppi. No kiva, että tässä studiossa on joku, joka on fiksu ja nopea. Mutta näyttelijät joskus, niin kun ne esittää jotain yhteiskunnallista teatteria, niin niistä luullaan, että ne on itsekin jotenkin hemmetin fiksuja. Mutta nehän on ollut niin kuin lapsesta saakka siellä jossain lavalla vaan. Mm. Esiintynyt ensin mummolle ja äitille ja sitten Kallio-Ilmastoron lukiossa esiintynyt. Ja he ne on ehtinyt lukea mitään kirjoja tai niin kuin edes aamu Hesaria. Sitten kun niitä haastatellaan, ne on hirveän usein silleen, joo, musta on tosi väärin tämä yhteiskunnan eri arvostuminen tai joku semmoinen. Että ne niin kuin, ei ne ole niin fiksuja kuin ne niille kirjoitetut roolit. Joo, mä oon maisteri. Ne on maistereita kuitenkin, niin on, useimmiten. Niin on. Kyllä, mutta puhutaan tästä muun muassa Mari Perankosken kanssa. Okei. Hei, yksi juttu. Aamu Hesari. No mä huomasin, että sulla on Hesari siinä. Mun on pakko oikein näyttää. Täällä on siis komea juttu. Tuomas Enbuske on Helsingin Sanomien, siis käytännössä ykkössivulla. Mm. Sitten on valittu vuoden nuoreksi eurooppalaiseksi. Miksi se on hienoa? Mikä juttu tää niinku on? Mä olen eurooppalainen. Joo, sä oot eurooppalainen, mutta nuoreksi. Ketä muita oli ehdolla? Mä en tiedä. Danny, Jörn Donner. Aira Samuliin. Sä oot yli 30 mies. Niin, mutta siis ehkä mä olin niin nuorekas. Mä kato tiedän, me ollaan nuoriso, me ollaan tulevaisuus. Me kun ollaan räppiä ja me ollaan nuorekkaita. Ketkä on ollut, tiedätkö yhtään, ketkä on aiemmin tullut valituksi? En mä muista. Molia merkittäviä ajattelijoita varmaan. Mä oon hirveen kateellinen, siksi mä tästä yritän veikata. Ehkä tää kertoo tästä Euroopan kriisistä. Se on niinku symboli tälle Euroopan talouskriisille on tämmöinen niin kuin kaljuntuva ei-nuori, joka tekee ohjelmaa, jota kukaan ei katso. Mä oon niin kuin yhtä suosittu kuin EUn idea. Kerro vielä, että miten tää tieto tavoitti sut? Se tavoitti mut aamulla ja mulle soitettiin ja sanottiin, että mä oon. Ja se on vähän tämmöisessä tilanteessa, kun ei sit oikein voi kieltäytyä, kun se on tosi niin kuin ylimielistä sitten. Mun piti mennä jonnekin pokkaamaan se palkinto jonnekin hemmetin niin kuin Kampin torille. Ja sit totta. Mä olin siellä tänä iltapäivällä. Ja mä voin sanoa, että en mä jaksaisi millään tulla, kun mä en oikeasti jaksaisi. Mutta sitten se olisi vähän noloa. Mutta ajattelee eurooppalainen, siis koko Eurooppa. Hannoverissa on tällä hetkellä joku romansille Scheisse. Joku Enbuske on valittu. Roman Schatz, joka meillä huomenna vieraana. Niin onkin. Tämä on upeata. Onneksi olkoon ihan vilpittömästi. Kiitos. Tämä Auer-uutisointi saa taas mielenkiintoisimpia piirteitä. Siis nyt uutisoitin näistä ihmeellisistä tribaalikuvioista, joita Anneli Auer oli piirtänyt. Meillä on kuva niistä. Ja joku oli tehnyt jo sen johtopäätöksen, että siis tässä on Anneli Auerin piirros, että tämä viittaisi saatanan palvontaan. No nyt oli taas sitten syyttäjät kommentoineet, että no ei se ollut tämä kuva pelkästään vaan ja kaikki muutkin. Mutta kuitenkin, että tätä näytettiin esimerkkinä saatanan palvonnasta. Mä tiedän, aika monta, jolla on ton tyyppisiä tatuointeja. Meillä on niin kuin saatanan palvoja joka puolella, pitäkää varanne. Mä mietin sitä, että minkä takia Anneli Auer ylipäätään piirtää lapsilleen tällaisia kuvia kirjeeseen. Hmm. En mäkään tosta saatanan palvontaa saa, mutta miksi? No miksi ei? Siis, miksi ei pidä kukkasia ja aurinkoa ja äiskältä terkkuja tee Anneli? Eihän saatanan palvonta ole mitenkään esimerkiksi laitonta. Sehän on tässä hassua tässä. No ei tietenkään. Että ei se ole mikään rikos. Se on ihan yhtä iso rikos kuin Jumalan palvonta. Oikeastaan siinä kohtaa, kun kirkon sytyttää, niin sit siitä tulee jo vähän. Aivan totta. Se niin kuin aktivoituu vasta sitten se rikollisuus. Tai tappaa undulaatteja. Ei kukaan saatana palvoja lähtökohtaisesti. Se siis haluaa vaan. Mutta itse asiassa mä vein meidän tuottaja Linanahteen piirroksia psykiatreille. Miten sä piirtäät, kun sä puhut puhelimessa. Ja
aika varmojen diagnoosien mukaan, niin sä oot kansanmurhaaja. No vielä sekavampia piirustuksia, siis mitä sä piirteet, sä puhut puhelimessa. Ja muutenkin sua tarkkaillaan nyt. Ja tarkkailkaa muutenkin ihmiset toistanne piirustuksia. Sieltä saattaa löytää vaikka mitä piiloviestejä. Joo, esimerkiksi se murhattu Jukkaislahden käsivarresta löytynyt risti, väärinpäivä risti. Pistetty. Saa aika tarkkaan nyt katsoa. Se ei mun mielestä kyllä näyttänyt ristiltä yhtään. Ja sitten näin äitienpäivän alla, niin kannattaa myös vähän tarkemmin katsoa niitä äitienpäiväkortteja. Mm. Että mitä ne lapset sinne piirtää. Ehkä kannattaa ottaa äitienpäiväkorttiin ohjeet täältä Anneli Auerin perhesivustolta. Sitten lisää kohta. Ihastuttava Mari Perankoski vieraana siis katkon jälkeen. Totuus hänestä. Pysykää mukana. Hyvää iltaa, tervetuloa Tuomas Enemskan Talk Show'n pariin. Ihastuttava Mari Perankoski. Hei, ihana Tuomas. Sä ootko mahtava? Siis itse asiassa tänä ohjelman käsikirjoittaja on ihan rakastunut suhun. Sinä? Ei, kun meillä on sun käsikirjoittaja kuin Heikki Milf. Okei. Okay. Hän on tosi rakastunut suhun. Mitä se Milf tarkoittaa? Mä en tiedä. Se on joku amerikkalainen sana. Okei. Okay. Mulla hajukaa. Tää on ollut siis isojen uutisten viikko naisille. Jossakin äitien päivä. Sunnuntaina, onneksi olkoon säkin oot äiti. Kiitos, kiitos. Ja sitten ehkä vuoden äititittelijä tavoittelee Anneli Auer. Joo. Oletko sä seurannut yhtään sitä tapahtumasarjaa? No en mä kyllä hirveästi oo seurannut sitä, mutta eikö hänellä ollut tämmönen perhepalsta? Oli. Sitä hän kirjoitteli. Mm? Sitä aina mietin, että... niin kun se Anneli Auer on nyt siis, häntä on epäilty murhasta, lapsiin sekaantumisesta, eläinrääkkäyksestä ja nyt siis satanismista. Mutta mitä hän siinä perhepalstalla sitten käsitteli? Ei ole pitkään aikaan. Siellä on annettu muun muassa isänpäiväkorttiohjeita. Hei, ihanaa. Mun mielestä siinä olisi voinut olla myös sellaisia saatananpalvontaohjeita. Niinpä. Että no niin, porukat, että nyt kun lähdetään tähän saatananpalvontahommaan, niin ihan ensimmäisenä tarvitaan muki, vaikka semmoinen Iittala sininen kartio ja sitten voi mukulat askarella vaikka vanhasta monopolilaudasta tällaisen. Mitä niissä nyt onkaan? Onko niissä kirjaimia? On. Ja sitten otetaan undulaatti, katkaistaan kaula. Hei, tällaisia tarvitaan. Niinpä. Mutta siis tähän on jännä, kun se on... Te olette ikään niin kuin Anneli Auerin kanssa, te olette niin kuin samanlaisia, te olette uranuurtajia. Komikot on hirveän usein miehiä, murhaajat, pedofiilit ja tämmöiset on myös hirveän usein miehiä. Niin. Ja saatanan palvelu, niin. Ja sitten on niitä noitia, mutta hän on kuitenkin ihan... Ja itsensä paljastajat myös. Niin, itsensä paljastajat, se on musta törkeetä. Kuin niin? No, mun mielestä... Miksei että esimerkiksi niin kuin, että nais itsensä paljastaa, ajattelee, sehän on ihan järjettömän turhauttavaa, että siellä niin kuin berberi päällä oot ja nilkat paljaana ja sitten semmoiset mustat lakerikengät jalassa ja sitten menee silleen niin kuin... Ne kaikki on vaan silleen, yes mama, give me more. Kukaan ei pelkää. Oon. Oikeesti? Joo, ne vaan huutelee innoissa ja sitten innokkaimmat lähtee perään juoksemaan. Mut se on jännä siis, kun miehen ja naisen... Mulla meni hirveän kauan ennen kuin mä ymmärsin sen, että mä liikutuin tästä. Omasta jutusta. Kyllä. mä ymmärsin sen todellisen uhkan, mikä naisille on, koska mä esimerkiksi muistan lapsena törmänneeni itsensä paljastajaa, mutta sitten mä olin vaan sille vähän naureskelin ja lähdin pois. Niin. Ootsä törmännyt ikinä? No se, mä en tiedä, oliko se itsensä paljastaja, mutta se oli semmoinen yllättävä paljastus. Okei. Okay. Mutta tämä tapahtui nuoruusvuosina. Nuorena punkkarityttöinä liftattiin, minnehän se nyt olisi ollut, varmaan Varkaudesta Kaaville. Olisiko ollut Pyhät Nuket vai Riistetyt keikalla ja sitten sellainen vanha ryttynen Lada pysähtyi ja otti meidät kyytiin ja sitten siinä oli semmoinen jotenkin niin kuin parrakas mies ja mä istuin siihen etupenkille ja tyttökaverit sitten istuivat sinne taakse ja te soitti jotain semmoista humppaa. Ja. Sitten se kysyi, niin kuin, että, mitäs tytöt tykkää musiikista. Sitten mä ajattelin, että mä kuunnellut niitä sanoja ollenkaan. Mä ajattelin, että mä oon kohtelias siitä, kun tarjoaa kyydiä. Mä ajattelin, että joo, kyllähän tää on ihan jees. Sitten jotenkin innostui ihan kohtuuttomasti siitä, että näinkö on. Mä rupesin kuuntelemaan niitä sanoja. Sitten se oli jotakin semmoista, jotakin semmoisia pornolauluja, että piika pani renkiä. Sitten seuraavan kerran, kun mä katson sitä, silloin housut auki ja sitten semmoinen... No, valtava lerssi siinä. Valtava lerssi, kerta kaikkiaan. Sitä voi nimetä nimenomaan lerssiksi, että se ei ollut mikään semmoinen jorma. Pystytkö suhtautumaan siinä kuitenkin noin niinku koomisesti, että sä pystyt ajattelemaan, että se oli valtava lerssi ja sua naurattiin itse hetkessä? Jälkeenpäin, ehkä niinku aikui siellä, koska silloin oli, että voitko pysähtyä vähäksi aikaa ja sitten ovet auki ja irokeesit vinossa sinne peltoon pitkin juoksemaan karkuun. Mm. Siis sä oot ollut punkkari nuorena. Joo, on. Olitko tosikko? Olitko tosi vakavissasi?
No tota noin, niin joo, kyllä mä ehkä vähän olin. Miten sä suhtaudut maailmaan? Oliko se niinku, kun näyttelijät on hirveän usein ihan hirveitä tosikkoja. Niin. Siis ne saattaa vetää niinku kahdeta huumorirooleja ja sitten ne on niinku hirveän vakavia tosikkoja niin ja poliittisia. Ja sitten näyttelijät on myös aika usein vähän tyhmiä. Että eihän se tarvitse niinku hirveästi, että se kauheasti älykkyyttä tarvitse niin siihen. Seuraat vaan sitä niinku, että miltä tuntuu ja että intuitiollahan sitä mennään ja roolia rakennetaan. Siis onko sun mielestä näyttelijät tyhmiä joskus? No. Joo, jotkut on. Sano pari esimerkkiä. En mikä kauhean älykkö on. Etkö? Mutta sehän on jännä, kun siis näyttelijöillä, kun ne tekee jotain yhteiskunnallista näytelmää, sitten nyt kysytään haastattelussa yhteiskunnallisia mielipiteitä, niin ne on kauhean usein niin kuin, hirveän ohuita, ne mielipiteet. Ne on siis semmoisia, niin että ne on kyllä on väärin, että maailmassa on riistoa ja pahuutta. Niin, mutta sehän on tavallaan, että, niin kuin, että sä pidät sen, niin kuin sen lapsen mielen, että ei ota sitä kaikkea ymmärrystä mukaan. Niinpä. No miten sinusta tuli sitten koomikko? Mä en kyllä tiedä. Joo. En mä itse itteni miellä mitenkään niinku koomikoksi. Joo. Mutta siis oliko sun mitään sellaista, että heräämistä, että sä tajusit, että sä oot ihan hemmetin hauska, että sä niinku ei. Mä oon ollut jotenkin niinku, että se on niinku, että ollut ihan niinku työlästä hommaa jotenkin opetellakin näyttelemään. Mutta ehkä mä eniten niinku ärsytti jotenkin niinku teatterikoulu aikoina, että herran jumala, sä oot sekas. Mä olisin vaan huomioon, joku toinen puhun. Puhuks mä liian pitkään? Niin, teatterikoulun aikana kaikki pojat tekee niin kuin jotakin, ne tekee sketsiohjelmia ja tekee, oh, nyt on noussut minulle tämä ahme, se sun kahvikupin ilmavoima nosti se varmaan. Niin, hei, mihin mä hävisin pelasta? Sä puhuit siitä, että pojat tekee sketsiä. Niin, ne tekee niitä hauskoja rooleja ja sitten tytöt on siinä niin kuin silleen, että nyt Martti kyllä, että onpa älytöntä. Että aina niin kuin katsomassa sitä, että haluaa itsekin olla niin kuin se tyhmä ja jotenkin niin kuin housut puoli perseessä roikkuen ja olla jotenkin niin kuin se idiootti siinä. Okei. Mut siis, on se paljon mielenkiintoisempaa kuin se toruminen. Mutta kyllä sä osaat heittäytyä. Mulla on siis kuva-aineisto tässä. Sä olit käymässä laivalla. Voitko sä kertoa, että mitä tässä sun itses ottamassa kuvassa tapahtuu? ei se ole mun itseni niin, ottamassa. Mutta se on sun kameralla otettu. Faktahan se on tietysti, että tämän ikäisellä naisnäyttelijä alkaa olla ura silleen ehtoon puolella, niin mähän olen elättänyt itteni nyt sitten viime aikoina myymällä bändipaitoja laivalla. Mitä tuossa bändipaidassa lukee? Se on mä en ihan tarkkaan nyt muista, mitä siinä lukee. Lukeeko siinä I Love Anal? Joo, siis bändihän on tämmöinen kuuluisa punk-bändi kuin Anal Thunder. Osaatko sä suomentaa sen? Anali. Pyllymyrsky. Myrsky. Pyllymyrsky. Niin. Se on kaunis sana. Niin. Eli niin sanottu niin kuin trippendrop. Niin. Se olisi ihana tulla semmoinen säätiedotus. Voisi joskus tulla, että itärannikolta tulee pyllymyrskyjä. Siis, tässä on toinen kuva myöskin. Sulla on tuonne kummanen harrastus sen lisäksi, että sä... siis sä oot ottanut tämmöisiä, ennen kuin sä olit stara, niin julkisten kanssa kimppakuvia. Niin. Ketä sä kuvasit silloin? Hankseja enimmäkseen. Okei. Mutta siis tässä esimerkiksi tatuointi, mistä olet sinä ja tatuointi, joku on tatuoinut Vesa-Matti Loirin kuvan. Joo, se on tatuointitaiteilija Heinonen itse asiassa, jonka satuin näkemään sitten saunaosastolla. Mutta kun nykyään tavallaan kun tuntee kaikki, niin sitten se on vähän niin kuin mälsää. Niinpä. Mutta sitten se on paljon jännempää niin kuin löytää niin kuin julkkiksia ihmisten ruumiista. Miten sä ajattelet siitä, että joku oikeasti, sä oot näytellyt Veskun kanssa nyt. Joo. Että joku oikeasti Veskun kuvan tatuoi. Onhan Vesku iso stara ja hieno ihminen. No mutta... onhan se vähän niin, että, että jos sä jotain tatuoit, niin miksei sitten jotain, mistä sä dikkaat. Jos dikkaa Veskusta. Niin. Mutta siis, miten tämä Vesku, kun niin kaikki uutiset Veskusta käsittelee aina sitä, että onko se nyt laihtunut vai lihonnut 50 kiloa. Käsitteleekö? Käsittelee, se on aina, nyt se on taas paremmassa kunnossa, uudet kuvat. Ja musta näyttää ihan samalta, kun se on aina näyttänyt. Mä arvostan Veskua, se on maailman mukavimpia tyyppejä. Ja tosi lahjakas. Musta se näyttää aina hyvältä, mutta niin, se on jotenkin mielestä. Niin kuin, että se ei sen seksikkyyttä ne kilot rajoita. Ei, eikä mun. Jatketaan kohta lisää. Ihastuttua Mari Perankoski täällä vieraana. Tervetuloa takaisin. Ja Susanna Rainbow, oikeustoimittaja. Hyvää iltaa. No, hyvää iltaa. Sä tapasit Anneli Auerin. Minkälainen fiilis tästä tapaamisesta jäi? No, Anneli Auer vaikutti aika hiljaiselta ja jopa ujonpuoleiselta, mutta hän vastasi kaikkiin kysymyksiin hyvin rauhallisesti. Ihan siinä haastattelun lopussa hän kyllä vähän tuohtui siitä,
että nyt nämä saatanan palvonta-asiat on tuotu julkisuuteen. Että hän sanoi, että kun hänet on nyt julkisuudessa leimattu murhaajaksi, raiskaajaksi ja nyt vielä saatanan palvojaksi, niin millä oikeudella tämä kaikki tehdään? Niin sehän tässä kiinnostaa, että nyt syyttäjä tuntuu olevan aika varma siitä, että kaikkea tällaista on tehty, mutta jos hänet sitten todetaankin syyttömäksi, niin mitä sitten tapahtuu? No ainakin silloin on luvassa huikeat korvaukset Aurille, että kyllähän tämä niin kuin yltää jo semmoisiin sfääreihin tämä juttu. Että jos muistaa, että Nils Gustafsson eli Bodom-jutun syyttömäksi todettu syytetty, niin sai vajaat 50 000 euroa, niin kyllä mä veikkaisin, että tässä puhutaan aivan toisenlaisista summista. Ihan jo sen takia, että Auer on ollut niin pitkään vapautensa menettäneenä, eli häkissä. No mitä tässä on muitakin vaikutuksia. Eli just se, että millä pystyy tämmöinen kaiken jälkeen palauttamaan maineen. Että jollei oikeita syyllisiä löydetä, niin silloinhan jatkuu se ikuinen arvuuttelu siitä, että tekikö se sen vai eikö se tehnyt sitä. Mutta kai syyttäjän täytyy olla tämmöisessä tilanteessa aika varma, kun tällaisia väitteitä sanotaan. Vai miten, no, miten tähän pitäisi suhtautua? Toivoisi, että on niinpä aika varma. Tässä on hirveän vaikea arvioida sitä tilannetta, koska tästä lisätutkinnasta niin hirveän suuri osuus on nyt salaista, ainakin toistaiseksi. Mm. Siitä on ilmeisesti sitä lisätutkintaa noin 2000 sivua ja siitä noin 400 sivua tuli julkiseksi. Et mitä se muu materiaali sit sisältää, niin vaikea sanoa. Mutta kaikesta päätellen lasten kertomukset nousee ihan keskeiseen rooliin tässä. Tässä alkuperäisessä rikostutkinnassa esimerkiksi tehtiin aika paljon virheitä, vai miten sä katsot ammattilaisena sitä, että miten ne mokattiin oikein ne ekat tutkinnat, kun alettiin tutkia sitä taloa ihan tämän murhan jälkeen? Joo, siinä vaikuttaa, että siinä on tehty aika isoja virheitä, ja musta tuntuu, että se perusvirhe on ollut siinä, että on lähdetty heti etsimään ulkopuolista syyllistä, eikä ole otettu huomioon sitä mahdollisuutta, että tekijä voisikin olla talon sisällä. Ja niin kun, tavallaan, että pidetään kaikki tutkintalinjat avoimena ja tutkitaan kaikki mahdollisuudet, on myös, olisi ollut tässäkin tapauksessa Anneli Auerin oikeusturvan tai siinä tapauksessa, että hän on syytön. Koska silloinhan se olisi voitu paljon helpommin sulkea pois se vaihtoehto. Että kyllä siinä alkuperäisessä tutkinnassa lähdettiin liian yksioikoisesta käsityksestä. Miten tuntuu, että tämä on tällaisessa vähän niin kuin maaseudulla tapahtuvissa surmissa yleistä tämmöinen, että ajatellaan aina, että se paha tulee ulkoa. Samahan oli tämä Evelina Lappalaisen tapaus, niin vuosikaudet ajateltiin, että jostain Venäjältä se on tullut tai muualta, mutta että yleensä se on hirveän usein paljon lähempänä kuin halutaan uskoakaan. No näin varmasti on, mutta se musta tuntuu, on tämmöinen yleisinhimillinen piirre. Että samoinhan se oli siellä Norjan joukkomurhassa, niin ensimmäinen arvaus oli, että kyllä nämä jotain islamistiterroristeja on nämä tekijät, että sen haluaa ulkoistaa sen pahan, eikä halua uskoa, että se on ihan meidän naapurin poika, joka nyt on tämän tehnyt. Kiitoksia Susanna Reinpoot ja hyvää illanjatkoa. Samoin kiitoksia. Näin siis puhelimessa oli Susanna Reinpoot, joka muun muassa haastatteli Anneli Aueria. Juuri tapasi hänet Nelosen uutisille ja on seurannut tätä tapausta alusta saakka. Mielenkiintoinen tapaus. Ja tämmöinen pahuushan on mielenkiintoista. Se on semmoista, kun sen kanssa tekee mieli vitsailla ja leikitellä ja siis ihan kaikki satanismi ja saatanan palvontakin lähtee siitä, että se on mielenkiintoista ja kiehtovaa. Ja nämä niin kuin ihmeelliset heavy bandit. Se on mahtavaa, että mä vedän tässä niin kuin rinnastuksen murhan ja niin kuin Arnold Thunder-nimisen heavy bandin väli. Se on punk-bändi. Niin. No mitä lie. Mutta siis sanoit mulle tuossa mainoskatkolla tämmöisen paidan, jonka sä niin kuin pakotit mut pukemaan päälle. Siis sä ostit sen. Se on 50 kruunua tai 15 euroa. Okei. Okay. Mutta siis että mikä tämä paidan tarina on ja mitä tämä teksti, voitko sä kertoa sanatarkasti, mitä se tarkoittaa? No eikö se ollut se pyllymyrsky? Niin, mutta mitä tämä Aila? Mä en ole miettinyt sitä niin. Joo. Mä ajattelin, että se on ihan siis sellainen, niin kuin, että tykkää tuosta bändistä. Tästä bändistä mä tykkään. Okei. Okay. Mutta siis sulla on itsellä myös hieman kauniimpi asu kuin mulla nyt. Miksi sä oot pukeutunut noin seksikkäästi? Olis mä pukeutunut seksikkäästi. No ensimmäinen syy ehkä siihen on se, että siis mähän ollaan treffeillä, eikö nää oot treffit? On. Mä oon ymmärtänyt näin, koska sä niin hirveästi flirttailit mulle Facebookissa.
Ja sitten mä oon huomannut, että ne kuvat, joista sä, ne kuvat, joista sä tykkäät, niin ne on yleensä semmosia mekkosia. Mm-hmm. Ja sitten toinen on se, että kun mä vähän jännitti tulla tänne, niin mä katsoin netistä muutaman jakson. Ja niin kuin naiset kun pukeutuu, niin ne aina haluaa tuoda niin kuin jonkun vaikutelma siitä, että niin kuin mä haluan näyttää vähän niin kuin Sex and the City Carrie, että tää on tämmönen, niin kuin elää tällaista elämää. Niin mä tulin jotenkin siihen tulokseen, että mä haluaisin niin kuin näyttää niin kuin viidakon tähtösiltä, mutta kuulostaa Pirjo Heikkilältä. No sä oot aika hyvin onnistunut siinä. Niin? Kyllä. Hei, mulla on yksi hieno kuvamateriaali siitä, kun mitä? Sulla on myöskin hieno mekko päällä. Ja mitä tässä tapahtuu tässä kuvassa näin? Mä oon ruisrokissa hyppäämässä benchhyppyä. Näköjään. Ootte sitten. Kyllä vain. Okei. Miksi päätit sen hypätä sitten tolleen niin kuin mekko päällä? Sulla saat tuolle mekko silloin päällä. No, mä ajattelin, että se olisi ihan hauska katsoa niitä Nesön reaktioita. Pikkuhousut olisi voinut valita vähän toisen. Ei, ne oli hieno, mutta se on aina silloin, kun käy flaksi, niin on väärälaista. Eikö tämä ole tämä vanha klisee? Minkä takia teatteri-ihmiset on niin hirveän usein niin sinut jotenkin kroppansa kanssa? Se on musta jotenkin ärsyttävää, kun kaikki Aku Hirviniemi ja kaikki on silleen jotenkin, että olen läski ja näytän munani. Ja, muuten niin kun mä sain uuden iPhone ja sitten mä olin aivan innoissani siitä, niin silloin mä vielä osannut lukita sitä. Joo. Niin me kuvattiin jotain poliisisarjaa, mun piti mennä kuvaan. Ja sitten jätin sen puhelimen siihen pöydälle. Heti kun mä tulin takaisin, niin se oli ollut noin 4 otteeseen Aku Hirviniemen pöksyissä. Okei. Okay. Se oli semmoinen jotakin, semmoinen tämmöinen kaveri tuijotteli sieltä. Siis oliko Aku Hirviniemi ottanut siis omasta sukupuolielimestään kuvaa? Kyllä, oli. Ja laittanut sen sun puhelimeen? Niin. Siis mun puhelimella ottanut niin kuvia siitä. Mutta mehän voidaan katsoa nämä kuvat. Annapa se puhelin tänne. Hei, poistitko ne kuvat? Mulla itse asiassa kävi niin, että kun mä synkronoin sen, niin ne hävisi jonnekin. Mä en tiedä, ehkä ne on jonkun muun puhelimessa tai sitten ne löytyy jostain mun koneelta. Siitä hävisi kaikki ne uudet kuvat ja vanhat palautu, semmoiset, mitä mä en itse asiassa halunnut. Mutta aina näyttelijällä on tommoinen niin kuitenkin mutkaton suhde kroppaansa. Mä oon hirveän hankala, jos kuvitella, että esimerkiksi juristit tekis noin tai pankkiirit tekis, niin jos ne tekis, niin se olisi niinku syyte. Eikö se ole ahdistanut yhtään, että niinku miesnäyttelijä laittaa kuvan sukupuolielimistä? Kyllä se sanotaan, että näky oli hellyyttävä. Niin kuin silleen pikemminkin kuin uhkaava. Okei. Mitä tästä voi päätellä sitten? Se oli vähän erilainen, kun kerroit aikaisemmin siitä itsensä paljastajasta, niin ei puhuttu niin saman kategoriasta. No ei ihan. Kiitoksia, ihastuttua Mari Perankoski. Tässäks tää oli? Mä puhuin vaan Lersistä. Siitä puhu mitä haluaa puhua. Mä sanoin, että mä ehdotin sulle, että puhuttaisiin köyhyydestä ja romanikerjäläisistä ja EUn talouskriisistä, mutta sanoit, eikö puhutaan Lersistä. Ei, tää ei ole totta. Huomenna Roman Schatz ja Uusintana 2230 Voicella. Kiitoksia, olitte hieno yleisö ja sä oot mahtava. Näköistä porukkaa. Toi vähän flirtti. Niin, kyllä.